ajattelin, että sinne pystyisi laittamaan semmoisia uusia sohkeja, mistä on myöskin perusnit sinne. Eli tosiaan se ongelma on, että me käsin Eeron kanssa kauppakeskuksessa katsomassa, niin me ei löytynyt yhtäkään pistorasia, mikä olisi silleen helposti saatavilla. Se penkit on vähän epämukavat ja ankeet, ne ei näytä yhtään moderneilta verrattuna siihen muuhun niinku uuteen puoleen. Niin se ei oikein ole kauhean paljon tilaa, ja ne ei ole kauhean mukavia eikä oikein niinku näytettäisi uusi puolella kautta. No joo, tässä on tämä meidän konsepti, kun on vähän näkyvyyden tyyppinen. Ne ei ole nykyisen penkien kohdalla ajateltavuus laittaa, eli tietysti näkyy semmoista sohvavaihtuna, jossa näin pistorakennusta otan just puhelinta, ja sama puolettaja ja bussia juo, niin katsoin, että onko se akku loppuun, niin voit sillä saman lataa, ja katsoin se jäi välivalta. No miksi mä aloittin se tehdä tämä? Niin tuollaisessa kurssin alusta huomattiin, että niinku siellä on oikeastaan sellaista paikkaa, mihin voisi vaan pysähtyä. Ja ne penkit oli oikeastaan silleen tosi erumukavia. Ja haluttiin uudistaa ne. Ja silleen myös mietittiin vähän sitä, että tämä olisi aika niinku helppo lopettaa. Että ei ole mikään kovin iso hanke sinänsä. Ja aika pienellä muutoksella saisi niinku viihtyvyyttä aika paljon kehitettyä meidän mielestä. Ja sit se on niinku mukavamman näköinen ja toivottavasti. Kyllä, joo. Ja sitten tässä on esimerkki siitä, missä se on aiemmin toiminut. Että tuossa vasemmalla alhaalla on meidän koulusohva, jotka on ne on ihan toimivat, niissä on töpsä, eli ne on hyvin suosittuja täällä. Ja sitten on myös kuva sellossa, missä näkyy. Sellossahan on semmoinen samantyylinen homma, että siellä on semmoisia sohvia ja töpseleitä.